raju tällainen doktorityöni. Joo, ei mitään tässä. Liikennestoppi, niin kuski kattoo samalla tossa pari reeliä pois alta. No raju. Tuossa alussa ainakin oli semmoista. Mennä sammuu 5 kertaa tää. Joo, minibussiin ollaan päästy ja... Taas on. Lähes... Tilat on komeet. Lähes noin korjaamattoman virheen tein, eli väärän kansalaisuuden ilmoitin meidän junalippuihin, bussilippuihin. Niin dollari per pää. Dollari per pää. Pikku skämi siihen vielä kärkeä. Ei voi mitään. No ei voi. Tuuletus on kyllä hyvä. No niin, ilmastointi palaa sen. Tää on oikeastaan aika vitulle, siis paljon tilaa, että normaalisti on aika paljon. Etupenkin energi varmaan tykkää tuolla, kun ristituennot kunnossa. Puoliväli. Pieni tässä. Nopea pitstoppi paikalliseen depottiin. Ei myydä kaljaa. Ennäet. Kampotissa ollaan. Taksimatka oli suht kivuton. Tai bussimatka siis. Rauhallisempaa katusettiin. Mennään nyt hotelliin kohti. Katsotaan. Nois. Parveke. Vitunmoinen palkki. Mitä helvettiä? Ai. Eihän se yhtään mikään on. Fressi. Isot sängyt. Tuulet. Onko tota... Tavoitetaan nyt sen iso... Oi vittu, on mennään nyt on niin kuin tää memory foam. Memory foami. Ei vittu. Täysillään. Niin onkin. Yes. Siitä memory foami. Ai. Nyt ollaan Kampotissa. Tultiin tähän Karma Traderiin. Se oli muuten Karma Traders eikä Trade. Karma Traders. Aamupalalle. Guia Tacos. Ei saakele hyvää. Kuultiin, että tuolla olisi suoraan taivaanrannassa. Olis joku... Aika pähää piknikmästä. Mä luulen, että kuule pyöräytetään sinne tosta katsomaan, mikä se on. Katso tätä ilmaa. Vihreätä. Pyörää tosta nappaa jotain evästä mukaan ja laitetaan moottorit jää kuumaksi. Miten tää ei niinku mene tarpeeksi syvälle tuonne? That's what she said. Onks se nyt suorassa sitten? Oh. No niin. Ei muuta kuin... Motherfuckers! Easy rider! Saatana hienoa maisemaa. Tauko paikallaan. Tietysti. Pikku pokkesvetit siihen. Ja... Näitä on eri versioita. Mulla on avaimellinen. Ja... Just Bella on tämmönen elektroninen tää. Saatana kauko-ohjaimella. Ja... Sehän pisti paidan tonne, mikä lukittuu toi saatanan penkki. Ja, niin ja siis ton vyölauku. Vyölauku, missä avain on. Ei jumalauta! Homma kiinni. Vittu. Ei ylety lukemaan. Mulla on toi vitun katottu avain tuolla. Niin se on niin kaukana nyt, ettei se lue tota vitun. Mopo jumis. Nyt tuli paha.
Ihan vitun kuuma paikka siinä oli. Nyt ollaan kusessa. Ei vittu, onneks tää sen verran antaa penkki periksi. Sissit siitä paino oksaa. Saatee sen. Sieltä kaivettiin ava. Meinas tulla hiki. Meinas tulla vitutuksen hiki kyllä siinä, mutta tota. Heti just tässä alussa. Kiva. Tää on kyllä yhtä vittua tää roskaaminen. Mä en käsitä. Joo. Ei saa. Mulla on puolessa edes. En tiedä. Apina tuli se viidakossa ja... Vittu juu. Pikkuapinat juoksee tiellä ja... Saatana, ne on kyllä rajuja. Isot apinat on semmosia, että... Vähän lähtee, kun ottaa kiinni. Ainakin nahka. Eikä siinä muuta kuin tota... Eteenpäin sana mummu, kun silmä puhkesi. Niin. Ylöspäin on suunta. Hondalta tämmönen, mikäs tää oli? DCX. Väärin! CPX. Tuppavirhe! 150 kuutioita. Lähtääkö vittu kuppa töölle? Kakkosen kautta nelonen. Niin. Kato tätä mun kypärää. Roppotopo. Roppotopo. Matkalla tuonne piknikin paikalle, niin tähän pysähdyttiin 1900-luvun alussa rakennettu tommonen kirkko. Eli silloin kun nämä punakmeerit, niiden tota valta lupes murtumaan siinä ja tuli vietnamilaiset hyökkäs ja tota, tänne ne sitten vetäytyi tänne vuorille. Ja toi oli niinku niitten semmonen last stand, missä ne sitten lopuksi otti käkeä ja siellä pitäisi olla oikein luodinreikiäkin tuo. Ai vitsi. Mennään katsoa mikä tilanne. Täältä on tultu sillä. Siitä. Niitä täällä on. Joku polku tuon ylös. Pääs kattoo. Tuon portaat kiirissä. Niin, sen takia ne on pärjännytkin. Pokerin kovat. Eka irtos. Ai vittu. Noniin. Jösses. Nyt se on korkea.
ei ehkä välity, mutta on. On sitten aika nasta. Sitten löydettiin meidän lounasmesta, aika piknikmesta. Pikku tässä on tämmönen kiipeäminen, mut kalliotopo järjestää. No niin. Joo. Se on tasan kilometri merenpinnan yläpuolelta. Eiköhän ole tässä pikkikin. Siinä on siellä vähän niin kuin tämmöinen luonnonpenkkikin. Ja mitäs meillä on tänään tarttunut mukaan? Resantti. Oho. Täällä on vähän jotain suolanäppästä. Se olisi tarjolla tämmönen... Oi. Vinotos de Chile. Se on tosta Merlo on toi laike 2021, tosi hyvä vuosi. Oi. Sitten täällä on tota toinen resantti. Lemon tea. Tää oli muuten itse asiassa tosta lemongrassista. Okei. Sitten meillä on tässä toinen vettä. Tietenkin. Sitten meillä on banaanikakku ja muutama banaani. Siitä. Eikö me näillä vedetä eväät tässä? Yksi piknikki me. Se on kyllä mukava, kun ihmiset vittu roskaa näitä paikkoja. Tätä ei pitänyt näkyä. Tultiin nyt tähän kattoo tiluksia, kai sinne voi sanoa. Ja... Sanotaanko? No me ostettiin Toponkaan tää. Mulla autottaa hieno paikka. Pakko se oli ostaa. Pihassa on aika paljon tekemistä vielä voisin sanoa, mutta tiedätkö sä, kun saa jonkun vesielementin tähän. Joo. Sitten joku pikku patio. Mä luulen, että tulee semmosia kivoja suihkuja vähän enemmän. Kyllä mä sen altaan tähän johonkin haluaisin. Mä ajattelin, että se on tossa kuitenkin tuossa yläterassilla tosiaan tuolla. Hei! Paliju. Sinne palju. Palju. Ja tähän savusauna. Mieti, kun sä pääset suoraan saunasta tähän näin vilvoittelemaan. Mimmonen näköinen se oliko? Sanoisin, että tässä kehtäisi olla. Se kuule pirun komea saunan päälle ottaa pari vehnäsämpylää. Kolmekin voisi mennä. Mä luulen. Mikäs tää nyt sitten olikin oikein aluperi? Tämähän oli semmonen siirtomaan Ranskan poruka huvila. Nilpoilla tais olla vähän raha. No saattaa olla. Eli Pokor Hill Station on paikka. Pokor Hill Station. Jumalation. Sanotaan, että se on pikkasen tosta kärsinyt ajan kanssa. Sen takia saatiin hyvä hinta siitä. Joo. En mä nyt sanois. Siitä palkattiin jo pari tyyppiä tähän. Tästä vasta näkee. Tää on ihan tota neiva. Reunalla. Kaunis on maailma. Reunalla! Oi vitsi. Sinähän mennään ekana heti patikoimaan, kun joo. Saadaan kamat siirrytty. Joo. Tonne ne pitää ne telkit vittu heittää. Onko sinne heitetty toi? No yllättää. Yeah.
Mitä veikkaat, onko tuo ihan niinku tommonen hallittu kulotus? Ei vaan ihan oikeesti, palaako niinku muuten vaan? No en mäkään. Nähtiin me sielläkin satana kuivaa onko jossain ja ei muuta kuin liekkiä vaan jollain pienellä semmosella satana puuharjalla ne sitä siinä. Se taisi olla kyllä Vietnamissa, joo, mutta... Kuuluukohan noita apinan ääniä tässä siellä jossain vaiheessa? Yksi puhuu siihen mikkiin. Huuu! Topo on vitsien Tammerkoski, sitä tulee niinku... Tulee niinku Tampereen Tapparalle pisteitä SM-liigassa. Onks tuolla jossain joku waterfall? Don't go wasting more food. Listen to how even someone's in a certain. Mikä oli bändin nimi? TLC. Kyllä, The Learning Channel. Joo. Joo, en mä tiedä, kyllä tää on mun mielestä tää on aika... Okei. Silleen se sano vissi. Mm-hmm. Tässä on sen verran järeä tää reuna, sitten ei uskaltaa vähän istua. Mietit tuolla ihan ylhäällä. Tuolta valkoisesta ovesta. Kylpytakki päälle. Oi saakana. Saakana. Ahmi siihen. No joo, onhan niillä hevoset ollut, mutta... Se kyllä aikanaan ollut melkoinen... Melkoinen homma kaikki tiet tänne rakentaa sun muuta. Että on kyllä niinku toi tie tänne ylös, niin on sitten vimosen päälle hieno ja hyvä kuntoinen. Muutama semmonen kuoppa, että kannattaa nyt... Joo, siitä tipsiä kun ajelee tuossa mopolla, niin ihan silmät auki meinaa. On syvä kuoppia muutama, että siihen kun losauttaa, niin... Joo, ja mutkissa vähän olla silleen. Ei kannata hirveesti... Sisäkaarta ottaa, siinä yksi pussikin tuli vastaan sillä, että... Huhhuh, no ei, kun rauhassa mennään, niin ei ole. Toki jos tänne olisi niin kuin ajattelee, että silloin 1900-luvun alussa tullut, niin kuuma on ollut varmaan näin niin kuin muuten, niin täällä on varmaan ollut tälleen niin kuin nytkin, niin vaikka tuo vaikka kuuma keli tuolla alhaalla, niin täällä on ihan vilposa tuuli kyllä. Niin siinä oli yhdessä kohtaa muuten vähän viileäkin. Niin oli. Onkohan muuten toi se tota noin se, mikä sieltä näkyy sieltä tota... Mitä me siinä Karma Tradersissäkin katsottiin. Eikö siinä ole vähän tommonen? Aamupalalla. Tommonen vähän, mä niinku siinä. Ja venttaas aurinko on tuo pilvessä, mutta tonne se sitten varmaan laskee jonnekin tohon suuntaan. Mutta... Oisko toi se? Oisko toi? Mä melkein sanoisin, että se voisi olla toi kohta. Joo. Vähän oli tyyriimmät jääkahveet täällä, mutta ehkä tästä maisemasta nyt voi vähän maksaakin. Tähän tulee ledinauhaa koko tämä mm-hmm. sillä että pystyy vaihtamaan valoja. Ulkokuori pidetään varmaan tollain. Se on ihan tota historian vuoksi. Mä ajattelin mineriittilevy olisi semmonen. Se on semmonen klassinen. Klassinen tosiaan. Ja tuo turvallinen. Joo. Paloturvallinen. Konesaama katto, kuparista, jalkarännit. Siitä nyt ei tarvi. Joku siihen tarvitsisi löytää tekemään sekin homma. Se on oikein komeen kaari. Mä luulen, että se PPQ-homma tulee tähän johonkin sitten. Täällä joo. Pidetään. Täällä savustella vähän paikallisille se mm-hmm. Meillä on vihdoinkin oma tämmönen kartano juttu. Station. Moniko äijä pystyy sanoa, että on oma station. Otetaanko oikein? Pyöreän hitaari. Joo. Oi. Kävikö se kulkuselli kusella vai rykäisikö paska? Hill Station kuittaa ja kuittaa.
pysähtyy tässä nopeasti, kun toi varmaan vilahti siellä vielä Bangkok-videolla. Niin pääskyn semmosia pääskyn pesiäkö ne oli. Tässä on tämmönen hotelli. Pääskyn hotelli. Tuolla on ääni, mikä houkuttelee niitä pääskyjä. Sitten ne tekee niinku pesän sinne syljästä, kun sitä tehdään. Pääskyn syljästä. Sitten kiinalaiset ostaa niitä. Siinä on niitä reikiä, reikiä noihin ne tekee niitä. Ne. Kiinalaiset ostaa sitä, liotetaan johonkin. Jotain soppaa siitä tehdään. Jotain sipulisoppaa ne syö. Näin ne. Kallein, mikä se oli? 2,5 tuhatta euroa lentokenttä. Semmonen pääskynpesä. Saatanan juttu. Aika jännä. Ei saa. Kasvaa kuulemma kauhea se lerpa, kun noita syö. Niin, no pitäis pari pesää. Ei mitään, jatketaan. Sieltä tultiin. Pysähdyttiin tähän Hideout-nimiseen baariin ja siellä soi meidän biisikin Riders of the Storm. No mitäs tosta $1.50 tommonen tikru pikku näppänen tähän ja oli ihan saatana huikea reissu taas. Korkealla oltiin ja mopoilla mentiin ja apinoita nähtiin ja maisemat oli ihan huikea. Aivan. No. Mitä sitä nyt kuvailisi? Se pitäisi kyllä nähdä. Koitettiin ottaa kameralla aika paljon maskua. Ja nyt maistuu kylmä keppi. Okei, ja pikku iltama lenkille lähettiin. On tietysti pikku. Käydään hakemaan jotain syömäpaikkaa. Ja siinä on heti pitasia kokki. Kebabki on tänään se juttu. Meillä oli semmonen yksi. Suositun näköinen kebabki. Oli joo. Mikäs se oli se tämän päivän annoksen nimi? Mikä se on Amokki. Amokki. 666 levyltä. Amokkia saa tuolta huomassa. Tsekataan tästä jotain. Nyt on hyvän näköinen striitti tässä. Ai vitsi. Chilliä. Hello! Nice. Okay. Tässä ei jotain tämmöstä. Katsotaanko päästään mestoille. Hello! Yeah. We ordered the drinks already, but we're gonna check the food. Yes. Otetaanko toi refreshing mentos? Otetaanko alkupalaksi noi katkaravuilla nää niinku nää kirkkaalla kuorella olevat noi alkupalaksi. No perkele. Lipataan noin. Joo. Oh, nice one. Woo. Anchor. Check this out. Tulee ylittäkin vähän. Innostui tossa. Sori. Ois ollut lasiikin. Pistääs tosta tuota vähän. Joo, oot tullut. Beast mode. Yes. Paljon puhuttu bastis drinkki. Ei bastis vaan bastis. Tulee vettä. Sitten on tommosta aniksen makusta viinaa. No saatana hyvää. Anka. Ja pitu hyvääkin. Moi.
Nyt on järkyttävä hyvä seafood-setti, eli Morning Glory, papuja, valkosipulia, joku soosi. Squidia tuli tommonen erittäin tyylikäs settu. Springrolleja kirkkaalla kuorella ja rapuja. Rapuja. Sitten oli paikallinen Amok, eli 666 leveltä. Olisiko kolmos biisi ollut? Tää on nyt kalaversio. Siinä tulee riisiä ja se on joku curry tyyppinen. Vittu, että on hyvän näköistä. Ja niinku pressiä. Muistetaan heti tätä tää on. On. Yllättävän mildi ehkä. Tuli jotain jokikalaa. Se on niin kuuma, ettei pysty vielä maistamaan. Mitäs toi? Pitäisikö tosta ottaa heti rohkea? Antaa palaa. Ei vittu, ne on jo tahmeella. God damn it. Joku soosi siinä on. Chiliä sun muuta. Noni, go. Sitkeä. Ei maistu kalalle. Hyvä. Jumalauta. Mites nää on? Tää paposettu kans valkosipulilla. Niin saatana. Kala on jäähtynyt. Maistetaan toivottavasti. Kuumoja. Erittäin. Vaalea kala, fressi. Pehmeä. Hyvä soosi. Ai vitsi. Ai vitsi. Oli niin saakeli hyvää ja chilikin oli paukkua ja siinä tommonen 650 millilitranen pikku Angurian pastispaukku, litra soppaa, pari kevätkäärylättä, Morning Gloria, riisiä vähän nyt jää. Riisiä vähän pippuria ja muutama ihan, mutta tarkoitus nyt se on maaten sitten tästä suoraan. Mistä kohtaa palo tänään? Ei mistä, moi. Ihan saatana kuulee. Yes. Kiitos. Sen mä näin tahdon olain. Kuja mietsi ensä halki, mitä on sua suurempaa.